Suomi-Makedonia, selostajana Kari Hiltunen. Viihtyisää koripalloiltaa. Täskentällä kahden jatkoajan jälkeen, silloin Petar Naumoski heitti 40 pistettä. Miten hänet tänään pysäytetään? No, tätä me yritetään aloittaa sillä tavalla, että Larkio aloittaa Naumoskin kanssa ja sitten yritetään vaihtaa miesten Luhtanen ja Tahvanen, ne on varmaan ne miehet, jotka ainakin häntä vartioivat ja katsotaan sitten myöhemmässä vaiheessa, miten peli kääntyy.